vuoi? Ma qua, niin tota, ajattelin, että mä nyt teen semmosen videon, missä mä laitan semmoset meikit, mitkä mulla yleensä on joka päivä. Elikkä ihan ensimmäisenä mä oon nyt laittanut tätä Rimmelin Stay Matte. Tää on Ivory, elikkä semmonen norsunluun väristä. Meikkivoidetta ja sitten tätä Oriflamein Studio Artista. Tää on light. Jotain. Puuteria. Tosi vaaleeta. Ja nyt mä ajattelin ihan ensimmäisenä tehdä rajaukset tällä Makeup Storen kakku eyelinerilla. Tää on tosi riittosaa ja hyvää muutenkin. Ja tää maksaa kylläkin 20, että tää on aika kallis, mutta kun tää kuitenkin kestää niin kauan. Mä aloitan aina rajaukset tekeen väärinpäin. Aina ihmettelee porukka, että mitä mä pystyn tekemään tälleen päin. Ja tää on semmonen meikki, mitä mä oikeastaan laitan aina, kun mä menen vaikka töihin tai kouluun tai muuta vaan, enkä yksä ihan kauheasti panostaa. Taustalla soi Amaranthe. Automatic. Ruotsalaista laatumusiikkia. Kävin kattoon tätä joskus tuolla alkuvuodesta. Oli Tampereella esiintymässä täällä klubilla. Noin, siinä oli se ensimmäinen silmän. Mutta kun en näe mitään. No niin paljon helpompi vetää toi linja tuohon, kun vetää sen väärältä puolelta periaatteessa. Menee paljon, niinku tulee paljon nätimpi rajahti. Paperikangsta. Tää soi mulla muuten yhdessä toisessakin videossa taustalla. 1,5 vuotta vanhassa videossa. Olen menossa muuten tänään bändireeneihin. En ole ollut pitkään aikaan, aina ollut hirveä rapula tai joku muu. Ei pysty. Joo. Huomenna mulla alkaa autokoulu. Onhan mä sitä 5 vuotta nyt tässä ahkerasti jo suunnitellut. Mutta eikö se niin mene, että hyvin suunniteltu on puoliksi tehty? Tuolta vielä pikkasen. Näin. Siinä olisi nyt noin. Sitten mä laitan, sillä välin kun nää vähän kuivahtaa tässä, niin laitan Hoitamelta ostettua Light Brown kulmakynää. Ja mä oon nyt ihastunut tämmösiin niin sanotusti neliökulmiin, että ne alkaa niinku tulee neliömäisesti tuosta sisänurkasta. Noin. Pitkään aikaa kuunnellut Lady Gagaa. Olisin saanut keikallekin liput, mutta mulla on töitä ja tosiaan huomenna se autokoulu. Noin! Siinä olisi nyt mun kulmat.
sit vielä, ui, ripset. Mä käytän tätä Maybellinin Last Stiletto. Tällainen koronmuotoinen. Jonka mä esittelinkin tossa yhdessä. Yes. Mä en ihan hirveästi ripsivärejä käytä, koska tosi usein tulee laitettua noi tekoripset. Noin. Sitten toinen. Tällä kertaa tää meikki sujuu aika kivuttomasti. Välillä ei tunnu onnistuvan mikään. Ei tarvinnut vanupuikkoa eikä mitään. Ja kas noin. Sit pitää vaan ottaa enää hiukset auki. Voi, missä se on? On näkin suoristunut. Ja sit mä laitan vielä Kinatrikotista ostettua aurinkopuuteria vähän sen. Mikä? Karva sinne. Ei tää kauheesti näy mihinkään, mutta vähän väriä iholle. Täs noin. Siinä oli. Ai niin, ja ennen kuin aloin videoimaan tätä, niin mä myöskin nipsin ylimääräiset kulmakarvat pois. Se oli siinä. Nyt mä oon odottelen soittoita, koska lähdetään reenaan. Heippa näin!